Siis me sanottiin, että me tehdään Minecraft-videoita, mutta me huijattiin. Ei huijattu. Ja hei! Meillä kävi Minecraftissa pari hauskaa juttua, mutta tiimattiin Santtuli PvPn kaa. Nähtiin Iballiskuin ja... Voi! Nähtiin Deata ja Supets! Ja tiimattiin Santtulin kaa ja nähtiin Iballiskuin. Vähän Iballiskuidilla 2 miljoonaa tilaa. Eli kannattaa tilata myös meidät ja tilatkaa nyt samaa Santtuli Deata, Iballiskuid ja nää. Tiesitkö, että Santtuli on Masterin vanhempi? Onko? Kuinka hyvä? Silloin. Ja tilatkaa vaikka Glyffi. Joo, Glyffi! Hei, Toivon isä on tulossa. Se oli häiritsijä. Joku tyyppi tuli tänne niinku vaan. Joku random tuli semmoinen. Tuossa oli kato semmonen poika ja semmonen nainen, niin nyt ne lähti onneksi, niin... se sanoi, että sen iska on tulossa. Kun ne on lähdössä pussailemaan. Okidok. Ei kallis kurit! Osaaks tyypit tää? Kato. Check out! Ei tota tsekkaa vaan. Vaan tämän! No ei onnistunut Rainbow Flippa. Seuratkaa Instagramissa Vilho Topiasta ja Boklixia ja siinä lukee tosiaan Platypus ja... Select. Sä menit ton katon päälle. Instagramissa nimellä Vilho Topias ja Boklix. Seuratkaa molempia ja... tämmöstä. Kato nyt katolla. Oho. Eli seuratkaa Instas Vilho Topiasta ja Boklix, niin mä hyväksyn teidät seuraajiksi. Vilho Topias Instagram. Tää tulee. Södä. Ei come ei tommo. Ei vitsi. Kato meni tuli. Ei, toi pallo meni tonne. Ui sun. Katsotaan. Se naapuri pihaa. Mä haen sen. Mallia. Pallo hajattu. Olisin se näkökulma täällä, ei mitään. Ja mä juoksit tonne ja hoit sanapallolle. Kato, kun on muualla. Ei sekin facecam ihminen. Facecam menen. Tästä tulee. Ja aloittakaa jalkapallot, koska se on maailman paras laji. Ja jos laitatte kommentteihin, että curling on maailman paras laji, niin haista! Piip! Meni ohi. Tää. Anteeksi paljon. No se oli toi, joka homma potkusi jalkaksi. Mä täytän sitä. Ja syötä. Tänne. Cristiano Ronaldo. Ronaldo. Joo, mikä osuma. Sori. Mut seuraava videossa Ei vielä. Tää on kestänyt 4 Miksi me lopetetaan? Mä ehkä jatkan tätä yksin. Mutta nyt. Lelelelele.
tosta ajoi auto, niin oli pakko pysäyttää. Mä menin se eteen hakea pallon. No niin, laita kamera. Kui juma. Joo, ei mitään. Ja tosiaan. Auli. Ja Okei. ei mitään ai! Joo, tämmöstä ois tällä kertaa seuraavaisessa. Tarkoitin siis.